No niin, oikein hyvää huomenta täältä Efimän Kaivopihan toimistolta. Tervetuloa meidän webinaariin. Mun nimi on Turusen Markus ja Efimalla vastaan ohjelmistorobotiikan liiketoiminnasta ja toimin myös CEO:na. Mun kaverina tänään on Janne Hirva. Hyvää huomenta minunkin puolestani. Janne Hirva ja vastaan Efimalla Power Platform liiketoiminnasta. Tänään meillä on mielenkiintoinen aihe. Me puhutaan lähes uunituoreesta Microsoftin Power Automate RPA-ratkaisusta, millä voidaan automatisoida työn kulkuja. Ja kysyn vielä meidän tekniikalta, että näkyykö meidän kalvot yleisölle? Hyvä. Hyvä. Aloitellaan tästä ihan tämmöisellä Gallupilla. Webinaarihuoneessa löytyy semmoinen kysymykset palsta. Ja meillä on tänään hyvä määrä osallistuja, varmaan lähes 150 osallistujaa tässä webinaarissa, niin mukava tietää se, että minkälaisella taustalla olette mukana. Ja jos vastaatte siihen kysymykseen, tai kyselyyn itse asiassa suoraan, että hyödyntääkö yrityksen jo automaatioratkaisuja, vaihtoehtoja on, että kyllä, UiPathia, tai sitten Blue Prismia, tai Automatea, tai jotain muuta, tai ette vielä hyödynnä. Automaatioratkaisut on kovalla vauhdilla yleistyneet Suomessa tässä viimeisen 3 vuoden aikana, ja se taitaa näkyä tässä kyselyssäkin. Odotellaan vielä vastauksia. Hetki. Selvästikin näkyy, että UiPath on näistä tuotteista yleistynyt tai yleisin tällä hetkellä. Ja sitten myös Power Automatea hyödyntää yllättävän moni osa, joka 5. tällä hetkellä vastanneista. Ja muutama kertoo hyödyntävänsä sitten Blue Prismia. Odotellaan vielä hetki, sieltä tulee vielä muutamia ääniä. Mutta tämän perusteella voidaan karkeasti todeta, että noin 70% meidän yleisöstä toteaa, että heidän yrityksensä hyödyntää jo robotiikan automaatioratkaisua, ja noin 30% on vielä sillä sitä matkaa aloittamassa. Hyvä. Otetaan tämän päivän agenda, eli alkuun kerron muutamalla sanalla Efimasta, sen jälkeen mennään Power Platform-alustaan ja sitten käydään tämän päivän pääaihetta läpi, Microsoft Power Automate RPA-ratkaisua, sen ominaisuuksia ja sitten käydään käytännön esimerkkejä läpi. Hyvä. Efimasta muutama sana. Efima on melkein 12 vuotta vanha yritys. Itse tulin mukaan vajaa 10 vuotta sitten, silloin meitä oli noin 10 henkeä. Tänä päivänä henkilöstömäärä lähestyy 300, meillä on toimipisteet Helsinki, Tampere ja sitten Austin, Texas. Meidän palvelut liittyy pitkälti toiminnanohjaukseen ja taloushallintoon ja niiden kehittämiseen. Sen lisäksi meillä on erilaisia automaatioratkaisuja, mitä me toimitetaan appien ja robottien avulla. Ja sitten meillä on taloushallinnon ulkoistuspalvelut, joka palvelee suuria ja keskisuuria yrityksiä. Ja meidän ohjelmistorobotiikan tai automaatioliiketoiminnan synty liittyy paljon tähän ulkoistuspalveluun. 2014-2015 vuonna meidän kilpailijat siirtyi omia taloushallinnon palveluksiaan esim. Puolaan tai muihin matalamman kustannuksen maihin. Ja me sijaitaan täällä Kaivopihalla melkein stokkaa vastapäätä. Ja käytännössä meidän kiinteäkulut, neliöhinnat on mitä on. Ja sen lisäksi tavallaan pääkaupungin palkkakulut määrittää tietyn kulutason meille. Ja sen lisäksi me tehdään taloushallinnon palveluita. Me tuotetaan niitä usealla eri ratkaisulla, SAPilla, D365:llä, Dynamicsin eri versioilla. Sen lisäksi vaikka Basvarea, Opus Capitaa ja vaikka Palettea. Meidän haaste oli se, että millä me saadaan optimoitua näitä prosesseja. Ja silloin 2015 me löydettiin ratkaisu ohjelmistorobotiikka,
ja markkina oli silloin aika erinäköinen. Silloin oli kaksi tuotetta, oli UiPath ja Blue Prism, ja nyt mä kävin kurkkaamaan siitä muistioita monen vuoden takaa, että mitä me ollaan silloin oikein miettinyt näistä tuotteista. Niin silloin me oltiin ekana henkisesti valittu jo Blue Prism. Me päädyttiin koekäyttöön jälkeen valitsemaan UiPath, ja todettiin, että sopii paremmin meidän liiketoimintaan ja meidän asiakkaiden ratkaisuille. Ja nyt jälkeenpäin on ihan kiva todeta, että se on ollut ihan oikea valinta meidän toimintaan. No, markkina on paljon muuttunut. Microsoft on tuonut Power Platform-alustansa muutama vuosi sitten markkinaan. Ja nyt tämä Power Automate ja etenkin tämä Power Automate RPA-ratkaisu on tullut nyt tämän talven aikana markkinaan. Ja yleinen saatavuus tai tuki sille on nyt tarjolla. Ja me toteutetaan tällä hetkellä näitä automaatioratkaisuja kahden liiketoimintayksikön voimin. Meillä on käytännössä tämmöinen appipraktiikka, joka tuottaa Power Platform-appeja, ja sitten meillä on ohjelmistorobotiikan praktiikka, joka tuottaa näitä automaatioratkaisuja. Ja monessa tarpeessa, monessa asiakkuudessa nämä tarpeet saattaa yhdistyä, eli meillä on käytännössä appeja ja automaatioratkaisuja yhdessä toteutuksessa. Tänään puhutaan Microsoft-ratkaisusta. Mä nostan tästä kalvolta muutaman asian, mikä veikkaa, että meidän nykyasiakkaista ei välttämättä tiedä meistä ennestään. Ekan ehkä se, että me ollaan vahva D365-toimittaja Suomessa. Me on tällä hetkellä Suomen suurin, lähes satakunta arkkitehtia, asiantuntijaa sisältävä tiimi, joka toimittaa näitä D365-ratkaisuja meidän asiakkaille. Sitä monikaan ei meidän asiakkaista tiedä. Tätä ehkä konkretisoi tätä meidän osaamista se, että me ollaan tuotettu useita sovelluksia D365-alustalle. Löytyy EFIMA Layer, missä on paljon suomalaisia, Suomen tarpeisiin tehtyjä lokalisointeja D365-ratkaisuun. Meillä on DUAP, mihin kiteytyy valtava määrä suomalaista taloushallinto-osaamista. Käytännössä tänä päivänä se on vientituote, mitä viedään Yhdysvaltojen markkinoille. Me ollaan nyt 2-3 vuoden ajan myyty ja toimitettu tätä DUAP-ratkaisua Yhdysvaltojen markkinoille. Knoppitietona vielä se, että EFIMA on Microsoftin ainoa D365-alihankkija Suomessa. Se ehkä kertoo jotain siitä, että mikä meidän tavallaan D365-osaaminen tänä päivänä on. Ja vielä yksittäisen nostona. Tästä me ollaan tosi ylpeä. Microsoft valitsi EFIMAn viime vuonna vuoden digitalisaatiokumppaniksi. Ja vielä loppuun tästä yritysesittelystä muutama nosto meidän asiakkaista. Käytännössä suuria ja keskisuuria organisaatioita Suomessa, joiden päätöksenteko tehdään täällä. Hyvä, mutta hypätään sitten varsinaiseen aiheeseen, Microsoft Power Platform. Ja jos lähdetään ekana vielä tähän alkuun Gallupina, eli kehitättekö tai aiotteko kehittää automaatioita? Ja menkää sen kyselypalstalle tai osioon. Ja nyt meitä kiinnostaisi tietää se, että kuinka moni teistä tekee näitä automaatioita itse, eli toteuttaa omin voimin, ei pelkästään määrittele, vaan myös kehittää näitä. Vai käyttikö kumppania näissä toteutuksissa. Aikoinaan 5-6 vuotta sitten, kun robotiikka alkoi yleistyä Suomessa ja tuli markkinaan, niin pääosa toimituksista tehtiin ehdottomasti kumppanin voimin, mutta tänä päivänä kansalaiskehittäminen on yleistynyt, niin omatoiminen yritysten kehittäminen on levinnyt. Noin 60 ääntä tullut, odotellaan vielä hetki, saadaan 70 rikki. Selkeästi tällä hetkellä vaikuttaa, että yleisin toimintatapa lähes puolet toteaa, että me tehdään itse, mutta sitten me hyödynnetään myös kumppaneita. Usein tämmöinen jako tapahtuu silloin, että yritys haluaa itse tehdä vaikka jotain hyvin bisneskriittisiä, missä on hyvin vaikea bisneslogiikka toteuttaa niitä automaatioita, ja sitten kumppaneja käytetään tavallaan tämmöisiin yleisempiin automaatiototeutuksiin. Hyvä.
42% totesi, että tekee itseä, hyödyntää kumppaneita. 28% totesi, että käyttää tai ensin toteuttaa kumppanin kautta. Ja sitten noin ja joka viides totesi, että nyt tehdään itse. Hyvä. Sitten laitetaan liikkeelle siitä, että mitkä on ne prosessiautomaation rakentamisen haasteet. Tänä päivänä Suomessa hyvin harvalla on satojen tuhansien eurojen budjettia käyttää automaatioiden rakentamiseen, ei edes kymmeniä tuhansia, saattaa olla paljon pienempi. Budjetti on rajallinen. Sen lisäksi se aika, mikä on käytettävissä, resurssit on minimissä, liiketoiminta odottaa paljon. Käytännössä tämä asettaa jo pelkästään isoja haasteita sille, että miten niitä automaatioita voidaan toteuttaa. Ja me tarvittiin pitää eka webinaari vuosi sitten tai puolitoista vuotta sitten kansalaiskehittämisestä. Nyt on ihan hienoa nähdä, miten se on yleistynyt. Ja puhutaan myös tästä low-code, no-code kehittämisestä. Ja mitä kansalaiskehittäminen tarkoittaa, niin käytännössä meillä on kansalaiskehittäjiä, jotka ratkaisee itse liiketoiminnan tarpeita erilaisten automaatio-ohjelmistojen avulla. Ja otan esimerkki tässä EFIMAn kansalaiskehittäjistä. Meillä on henkilöitä, joiden tausta on vaikka järjestelmäkonsultti tai taloushallinnon konsultti. Meillä on henkilöitä, jotka on toiminut ennen ostoreskontran käsittelijöinä. Meillä on henkilöitä, jotka ovat vaikka hallinnollista dataa siellä ympäristössä. Mikä näitä yhdistää? No se, että näillä kenelläkään ei ole ennestään ohjelmisto-osaamista, ohjelmistoalan koulutusta. Eli käytännössä kansalaiskehittäjäksi ei nyt voi ryhtyä ihan kuka tahansa, mutta jos olet IT-näppärää tai toimit järjestelmän pääkäyttäjänä, niin se antaa sinulle hyvät valmiudet lähteä automatisoimaan näitä ratkaisuja ohjelmistorobotiikan tai power-appien avulla. Ja tätäkin voi ehkä verrata siihen perinteiseen, että kansalaiskehittäminen on samanlaista kuin Excel-makrojen kehittäminen. Siinä on aika hassu vertaus, kun mä muistan, että 5-6 vuotta sitten, kun robotiikkaa alettiin tuomaan Suomeen ja sitä alettiin puhua yrityksessä, niin perinteinen CEO-rooli, mitä itsekin edustan, niin sanoi, että älä tuo tätä mulle, tämä on samanlaista kuin Excel-makrot. Tänä päivänä tämä kehittäminen on niin helppoa, niin me voidaan totea ja verrata siihen tämän Excel-makrojen kehittämistä. Siinä mielessä se kertoo siitä, että kuinka helppoa tämä on ottaa käyttöön. Olettaa toki, että on tietty perus ymmärtämys logiikasta ja miten tämmöiset Excelin funktioita rakennetaan. Mitä ongelmia tällaista voidaan ratkaista? Liiketoiminnan tarpeesta hyviä esimerkkejä on vaikka toistuvien raporttien ajaminen ja jakelu. Ne voi olla päivittäisiä, viikoittaisia tai kuukausittaisia. Sitten meillä on tarpeena vaikka se, että viedään dataa Excelistä tai Excelistä yhteen järjestelmään tai Excelistä useampaan järjestelmään. Sitten on erilaisia tarkistustehtäviä. Meidän pitää pystyä tarkistamaan vaikka, että tilauksella on asiat, tietyt kentät määritetty oikein, meillä on tietyt toleranssirajat, mitä me halutaan varmistaa, että tapahtuu, tai sitten jotain datan keräystä, mitä me halutaan toteuttaa. Ja minkälaisia ohjelmistoja tähän voisit käyttää? Hyviä vaihtoehtoja on appipuolella on Power Appsit. Appi tarkoittaa käytännössä sitä, että niissä on usein ihminen vuorovaikutus sen järjestelmän kautta, vaikka mobiilisovelluksen tai selainsovelluksen kautta. Sen lisäksi automaatioratkaisut, robotiikkaratkaisut, niin Power Automate RPA on hyviä vaihtoehtoja. Nyt moni varmaan miettii, mitä ero on Power Automatella ja Power Automate RPAlla. Me tullaan myöhemmin siihen jaotteluun tuossa meidän esityksessä. No, sitten jos pohditaan sitä, että mikä se asema oikein digitalisaatiossa on näitä low-code kansalaiskehittäjien ratkaisuille oikein on. Moneen asiaan tai moneen tarpeeseen sä löydät täsmäratkaisun pilvipalvelusta. Jos meet vaikka HR tai taloushallintoa, niin maailma on pullollaan ohjelmistoja, mitä sä voit ottaa käyttöön. Mutta siis kumminkään välttämättä kaikkiin niihin sun ongelmiin ja tarpeisiin, sun prosessin viimeistelyyn, ei löydy valmista ratkaisua.
Ja mä kerron aikaisemmin siitä meidän talousalan palvelukeskuksesta. Meillä oli haaste, meillä oli Basvareja, Opus Capita, Sappia, D365. Niin on valtava työ se, että mä aletaan optimoimaan näitä kaikkia järjestelmillä omalla ohjelmistokehityksellä. Me tarvitaan Sappi-osaamista, Basvare-osaamista ja valtavasti tämmöistä erityyppistä teknistä osaamista. Ja sitä ei asu yhdessä asiantuntijassa, vaan pitäisi rakentaa isompi porukka. Ja sen lisäksi tavallaan, kun lähdetään ohjelmoimaan, niin ne kustannukset nousee yllättävän nopeasti melko korkeiksi. Toki sovelluskehitys soveltuu ja sopii tiettyihin tarpeisiin, mutta tämmöiseen laajakäyttöiseen tarpeeseen, missä on useita sovelluksia, erilaisia prosesseja, niin se ei välttämättä sovellu parhaita. Ja sitä kautta tavallaan tämä low-code kansalaiskehittely mahdollistaa näiden hukattujen automaatiotarpeiden toteuttamisen ja hyödyntämisen tai ohjelmistorobotiikan hyödyntämisen näissä tarpeissa. Ja Microsoft Power Platform, käytännössä yksi integroitu alusta, jota koko organisaatio voi käyttää. Ja mitä voi tehdä sen avulla, niin on se, että voit rakentaa niitä sovelluksia, automaatioita, mobiilikäyttöön tai selain käyttöön, ja saat sen myös sen datan käyttöön koko organisaatiollisesti. Ja se, mikä on hyvä huomata tänä päivänä, mitkä vaikka viimeisten viikkojen uutiset Exchange-haavoittuvuuksista nostaa esille, on vaikka tämä tietoturva ja säännösten mukaisuus. Eli käytännössä tämä alusta integroituu suoraan sun AD-ratkaisuun tai sun muuhun Microsoft-alustaan ja pystyt varmistamaan sen, että tietoturva on hyvällä tasolla ja tavallaan ne säännökset ja hallintamallit, mitkä on käytössä, niin toteutuu myös tässä ympäristössä. Hyvä. Joo. Kiitos, Markus. Ja mä jatkan tästä nyt vähän sinne Power Platformin suuntaan. Katsotaan ensin vähän Power Platformia yleisesti ja sukelletaan sitten siihen Power Automate desktopiin RPA-asioihin. Mut jos aloitetaan ihan sillä, että miten toi Power Platform nyt oikein asemoituu? Miten se sinne sulattaa sinne muun Microsoftin tarjoaman ja koko muun IT:n maailmaa? Niin se on oikeastaan, mä itse ajattelen sitä semmoisena liimana, mikä yhdistää noin Microsoftin kolme pääpilveä Azuren, jonka päälle nämä kaikki ratkaisut rakentuu. Sitten sen meille kaikille rakkaan Office 365, mitä me käytetään jatkuvasti, ja sitten nuo liiketoimintasovellukset, Dynamics 365, eri moduulit, eri workloadit sieltä. Mutta sitten se yhdistää yhtä lailla sen ulkomaailman siihen Microsoftiin. Eli ne helpoimmat tavat ottaa mitä tahansa muita pilvipalveluita, SaaS-ratkaisuja tämän niin kuin Microsoft-pilven sisään, on käyttää noita konnektoreita, joilla me voidaan ottaa se ulkomaailma meidän liiketoimintaratkaisuihin, meidän automaatioratkaisuihin mukaan. Ja Power Platform itsessään se koostuu monesta pienemmästä palasesta, josta ehkä tärkeimmät on nostettu tuossa kalvolla. Siellä on Power BI, tällä hetkellä maailman johtava Power BI, BI-ratkaisu, ylipäätänsä raportoinnissa johtava ratkaisu. Sitten on tämä Power Apps, eli niitä mobiilisovelluksia, selainsovelluksia, portaalisovelluksia, jos halutaan talon ulkopuolelta ottaa asiakkaita tai toimittajia ja kumppaneita mukaan. Sitten Power Automate, missä on perinteinen Microsoft Flow nimellä aikaisemmin tunnettu tämmöinen prosessiautomaatio, joka toimii apien päällä. Mutta nyt siihen tuli tämä RPA, mistä tänään puhutaan tarkemmin. Sitten sen lisäksi siellä on chatbotteja, on AI-builder, joka tuo valmiita AI-malleja, joita sä voit suoraan ilman koodaamista ottaa sun muihin automaatioihin mukaan ja hyödyntää. Ja vielä sitten se kirsikka siellä kakun päällä, ehkä kaikista hienoin asia, Dataverse, eli yhteinen tietovarasto tälle koko automaatiolle, jonka avulla niitä prosesseja voidaan pyörittää, meidän metadatat on siellä tallessa, ja sitten toisaalta se prosessidata on siellä tallessa, josta sitä voidaan yhdistellä ja raportoida tarpeen mukaan.
Mennään hieman syvemmälle sitten tuohon Power Automate desktopiin. Ja mihin tätä tarvitaan? Mihin ihmeessä me tarvitaan lisää ratkaisuja koko ajan? Meillähän oli aikaisemminkin ihan hyvät automaatioratkaisut Power Platformissa. Ja kyllä se sieltä tulee oikeastaan siitä automaatiotarpeesta ja noista haasteista, mihin Markus viittasi. Meidän pitää entistä helpommin, entistä edullisemmin, entistä tehokkaammin saada automaatiota lisää. Ja yksi niistä keinoista on se, että tehdään RPA:lla tämmöisten sääntöpohjaisten toistuvien suoritteiden automatisointia. Ja mielellään vielä niin, että se olisi parempaa ja helpompaa kuin tämä perinteinen automaatio, tuoda jotain ihan kokonaan uutta. Ja siihen toi desktop tähtää sillä, että me pyöritään siinä käyttäjän työpöydällä, käyttäjän työasemassa tilallisesti ja voidaan tehdä niitä automaatioita ilman ohjelmointia. Se perinteinen RPA on ollut sitä, että meilläkin on iso RPA-tiimi, jotka koodaa niitä robotteja sinne pyörimään tausta-ajoina. Niin tämän desktopin ideana on se, että ei tarvittaisi erityistä ohjelmointiosaamista, vaan enemmänkin sitä substanssia, siis liiketoimintaprosessista, joka sitten voidaan konfiguroida sinne automaatioiksi tämän desktopin avulla. Ja tietenkin tärkeänä se, että nämä Power Platformin, Azuren muut välineet on tyypillisesti sopinut parhaiten sellaisiin tilanteisiin, missä järjestelmässä on joku rajapinta. Sieltä löytyy joku hieno API, niin kuin SaaS pilvipalveluissa tänä päivänä löytyy suurimmasta osasta joku hieno valmis rajapinta, johon ollaan tehty näitä konnektoreita, joilla on hirveän helppo tehdä, ja ne on varmoja, ne on luotettavia. Kaikissa järjestelmissä ei tätä ole. Meillä on paljon vanhoja Windows-sovelluksia, siellä saattaa olla jopa jotain vanhaa COBOL-kamaa järjestelmiä, mihin ei ole enää helppo saada rajapintoja. Ja näidenkin tuominen nyt mukaan näihin automaatioihin, niin siitä tuossa robotiikassa kuitenkin paljolti on kysymys. Ja sitten se, mistä itse oikeastaan on eniten innoissani tässä, on se, että nyt se perinteinen RPA on usein ollut aika semmoista, niin kuin ratkaistaan kaikki RPA:n keinoin tyyppistä automaatiota. Ja nyt mä odotan tältä desktopilta sitä, että kun se on osa Power Platformia, niin voitaisiin alkaa enemmän ja rohkeammin yhdistelemään appeja ja RPA:ta, Power BI:tä, sitä Dataverse-tietovarastoa, tuodaan konnektorin avulla muita järjestelmiä sen automaation piiriin. Eli valjastetaan se RPA ihan oikeasti semmoisiin pidempiin prosesseihin automaatioketjuihin. Ja jotta tämä olisi nyt niin kuin erityisen helppoa, niin Microsoft julkaisi tuossa toinen päivä tätä kuluvaa kuuta niin suuren uutisen. Eli tuo Power Automate Desktop löytyy nyt sitten jatkossa Windows 10-lisenssin mukana. Se käyttöoikeus kuuluu hieman rajattuna siihen Windows 10. Eli nyt ne viimeisetkin, jotka vastasivat siinä ensimmäisessä kyselyssä, että ei ole vielä kokeillut automaatioita, ei ole tehnyt RPA:ta. No nyt on korkea aika alkaa kokeilemaan, koska se kuuluu siihen teidän Windows 10 mukaan. Ja miten se on rajattua, niin sä voit tehdä niitä automaatioita sille kyseiselle työasemalle ja sille yhdelle käyttäjälle, mutta ei voi jakaa eikä nämä konnektorit kuulu siihen, että se perinteinen Power Automate ja se muu Power Platform ei kuulu siihen. Tämäkin on hitaan hieno asia, koska me voidaan aloittaa todella matalalla kustannuksella. Voidaan vaan kouluttautua näiden automaattien tekemiseen tai sitten pyytää apua niin, että saadaan ne käyttöön. Mutta se aloituskustannus, aloituskynnys on todella pieni. Sitten ne perinteiset vaihtoehdot lisensoituna. Voidaan tämä Power Automate Desktop lisensoitu vaihtoehto ottaa, johon kuuluu sitten taas se koko muu Power Automate, eli ne API-automaatiot, konnektorit ja perinteinen tämmöinen low-code, no-code kehittäminen siinä flow-puolella. Ja sitten on vielä nämä uudet unattended RPA, eli semmoista perinteisempää taustalla ajona pyörivää robotiikkaa. Näitä vaihtoehtoja löytyy nyt sieltä Power Automatein sisältä. Ja tämä desktop RPA, niin se on tämmöistä nauhoittamista, vähän niin kuin Excel-makron nauhoittaminen. Itselle tuli ainakin hyvin
vahva flashback Excel-makroihin, kun lähdin kokeilemaan ensimmäistä kertaa näiden automaatioiden nauhoittamista. Mutta sitten toisaalta vähän sama kuin Excel-makroissa, niin joka niitä on hetken aikaa tehnyt, niin hyvin nopeastihan niissä päädytään siihen, että sä lähdetkin konfiguroimaan niitä. Ja sama monessa muussa työkalussa, niin sitten se tehokäyttö kuitenkin vaatii sitten konfigurointia. Tässä on vähän mun mielestä sama homma, eli me voidaan tämmöisestä niin kuin toimenpidekirjastosta raahata erilaisia toimintoja peräjälkeen, jotta me saadaan haluttu toiminnallisuus aikaa. Ja se tukee ihan valtavaa määrää erilaisia toimintoja. Siellä on Citrix-tukea, on erilaisten Windows-sovellusten, erilaisten niin kuin, eri valmistajien ratkaisuiden käyttöön valmiita toimintoja. Ja tämä on tosiaan Microsoftin hankkimaa teknologiaa, että siellä on 15 vuoden kokemus ja toiminnallisuudet takana. Ja sitten ennen kaikkea tuo tärkeä RPA:ssa, että siellä on hyvät toiminnallisuudet siihen, että voidaan erilaiset poikkeustilanteet ja virheet käsitellä niin, että se meidän robotti ei sitten uuvahda sinne töihinsä, vaan pääsee tokenemaan niistä erikoistilanteista ja jatkaa toimintaa. Ja eli tosiaan voidaan nauhoittaa näitä robotteja, ottaa ne virheet haltuun tuolla virheen käsittelyllä, jolla niin kuin varmistetaan jatkuvuus niissä roboteissa, ja sitten yhdistää automaatioita niin, että saadaan se robotti toimimaan yhdessä muun kanssa. Ja sitten toisaalta voidaan myös niin, ehkä tärkeänä ikään kuin ottaa niitä työkaluja käyttöön, jotka on kulloisenkin tilanteeseen parhaita. Ja tästä ehkä esimerkkinä sellainen, mihin tämmöinen perinteinen robotti ei ole kauhean hyvä odottelemaan sähköpostia. Se, että meillä on se pilvipalvelu, josta me maksataan minuuttipohjaisesti odottamassa, että meille tulee sähköposti sisään, jonka pohjalta meidän pitäisi vaikkapa lähteä tekemään prosessia eteenpäin. Niin se on aika tehoton tapa tehdä se niin kuin automaatio verrattuna siihen, että me otetaan Power Automate, joka suoraan liimautuu kiinni meidän Exchange Onlineen, haluttuun sähköpostilaatikkoon ja halutulla filtteröinnillä nappaa sähköposteja ja sitten herättää sen robotin, että hei, nyt mä sain sen postin, otapas tästä kiinni ja lähde viemään tämä automaatio eteenpäin. Eli yhdistellään näiden eri työkalujen parhaita puolia, niin saadaan entistä tehokkaampaa automaatiota. Ja tosiaan hyödynnetään monipuolisesti näitä valmiita integraatioita, valmiita konnektorioita myös näihin SaaS-ratkaisuihin ja pilvipalveluihin. Eli jos meiltä löytyy hyvät rajapinnat, esimerkiksi vaikkapa SAPiin, Salesforceiin, Adobeen, Microsoftin omat tuotteet, moniin muihin moderneihin pilvipalveluihin, SaaS-ratkaisuihin, löytyy valmiit konnektorit, niitä on noin 400 kieppeillä, niitä tulee jatkuvasti lisää. Nämä on valmiita, ne on konfiguroitavia, ne on helppoja, luotettavia. Niin kyllä meidän kannattaa ehdottomasti hyödyntää aina ensimmäisenä nämä, ja vasta sitten sen jälkeen, jos näitä valmiita konnektoreita ei löydy, niin sitten lähdetään sinne robotiikkapuolelle. Ja tässä tosiaan saumattomasti yhdistellään tätä niin kuin API-automaatiota ja sitten sitä robotiikkaa, niin se on oikeastaan semmoinen uusi hieno mahdollisuus, jota ehdottomasti kannattaa alkaa hyödyntää. Hyvä. Sitten mennäänkin seuraavaksi esimerkkeihin. Mä käyn eka muutamalla tai yhdellä kalvolla vähän niin kuin esimerkkejä automaatioista. Sitten Janne näyttää niin käytännössä, että miten ne toimii ja miten Power Automate RPA toimii. Siellä on tullut jonkun verran keskustelua ja onko yksi tai kaksi kysymystäkin. Voitte jatkaa keskustelua siellä. Laittakaa ihmeessä kysymyksiä jo nytten sinne webinaarihuoneeseen. Me käsitellään ne kysymykset sitten lopussa, jotta saadaan varmasti vietyä tämä esitys läpi aikataulussa. Hyvä. Tässä on esimerkkejä tyypillisistä automaatiotarpeista, mitä asiakkailla on ja mitä voidaan sitten ohjelmistorobotin avulla automatisoida. Johonkin näihin voidaan kytkeä myös appeja, mitkä kysyy vaikka sen prosessin etenemisessä ihmiseltä, että onko tämä näin vai onko tämä noin tai miten tässä edetään. Otetaan vaikka toimitusketjun hallintaan liittyen. Meidän asiakkaalla on paljon tulee myyntitilauksia ja
tilausjärjestelmään ei välttämättä voida rakentaa niin hienoa logiikkaa, että se pystyisi varmistamaan, että milloin oikein tulee millekin asiakkaalle rahtilisä tai missä toimituksessa meillä kuuluu rahtilisä tai onko meillä jotain muita pakollisia tuotteita. Käytännössä voidaan ottaa ohjelmistorobotti käyttöön ja sitten se käy vaikka päivittäin tai 2 kertaa päivässä ne tilaukset läpi ja varmistaa, että siellä on ne tarvittavat tuotteet ja myös lisät sinne tilaukselle lisättynä. No sitten kun tulee toinen esimerkki on ostotilausprosessi, eli on vaikka maahantuonti ja sitten siihen liittyy erilaisia dokumentteja. Ja kun näitä tilauksia on isompi määrä, niin niiden käsittely menee valtavan määrä aikaa. Eli käytännössä meillä on robotti, joka vastaanottaa tämän dokumentaation, tallentaa ja tarvitsee tekee tiettyjä poimintoja sieltä ja vie järjestelmään automaattisesti. Sitten poimitaan tuolta vaikka jotain varastorajan valvonta. Monessa järjestelmässä on jo automaattinen varastotasojen tarojen valvonta, mutta kun me tarvitaan vähän monimutkaisempaa tai tiettyyn asiakkaaseen liittyvää valvontaa, niin silloin esimerkiksi ohjelmistorobotti voi tarjota ehkä jopa liiketoiminnolle sellaisen edun, mitä muiden toimijoiden järjestelmät ei pysty toteuttamaan. Sitten esimerkkejä vaikka tietohallinnosta. Kun tulee uusi työntekijä taloon, niin meillä vaikka saattaa olla iso määrä käyttäjätilien avauksia tai sitten kun siirtyy uuteen työpaikkaan, niin sulkemisia. Ja toki SSO mahdollistaa paljon ja monessa ratkaisussa on käytössä ja varmasti Microsoft-alustalla se pystyy hyvin hyödyntämään tavallaan AD-integraatioita. Mutta sen lisäksi on paljon muita ratkaisuja, mihin sun pitää pystyä luomaan se käyttäjätunnus ja myös asettaa niitä käyttöoikeuksia. Siihen robotti on yksi työkalu. Ja jos miettii, kun se henkilö lähtee pois talosta, niin sä voit automaattisesti sen, että jokaiselle pääkäyttäjälle, sulla on vaikka 15 tai 20 järjestelmää, jokaiselle pääkäyttäjälle lähtee automaattinen viesti tai tiketti, missä kerrotaan, että muistathan sulkea tämän käyttäjätunnukset järjestelmästä. Tai tarvittaessa robottikin voi sen automaattisesti tehdä. Sitten on niitä raporttiautomaatioita, vaikka tietoturvaan liittyen, ne voidaan robotin avulla tehdä vaikka viikoittaisia tarkistuksia tai erilaisiin IT-tarpeisiin ja jaellaan raportit robotin avulla. Sitten on tämä liittymät. Ja liittymistä tulee usein se kysymys, että miksi emme käytä näitä normaaleja integraatiotyökaluja. No siinä saattaa olla vastaus se, että meillä on kohdejärjestelmä, mitä ei voi muokata. Se on tavallaan hyvä ratkaisu, mihin meillä ei löydy rajapintaa, miten voidaan käyttää. Sitten saattaa olla myös sitä osaamista tosi vaikea saada. Ja se olisi riskiä tavallaan lähteä hankkimaan osaamista vaikka jostain ulkomailla. Me voidaan tehdä se luotettavasti tämmöisen robotiikan avulla, mihin meillä löytyy sitten omaa tai sitten kumppanin kautta tukea ja ylläpitoa sen jatkon kannalta. HR:n puolelta mä nostan tuosta vaikka työtuntien tarkistukset. Palveluliiketoiminnassa syntyy suuri määrä tuntikirjauksia viikoittain. Niille voidaan tarvita tiettyjä tarkistuksia tai voi olla, että me halutaan tiettyä raportointia automatisoida niistä, mille projektille tai mille hankkeeseen niin tunteja kertyy. Sen lisäksi laiterekisterin ylläpito, assettirekisteri saattaa vaatia vain tiettyjä kalustisia tarkistuksia, että meillä kaikki laitteet on poistettu tai missä kunnossa ne on. Ja toki sitten tämä perinteinen robotiikan osa-alue, taloushallinto, niin löytyy yleiskuntien täsmäytykseen tai vaikka Excel-tositteiden vientiin ja kirjaukseen. Ja sitten on tämmöisiä tarkistuksia, että meillä on taloushallinnossa tiettyjä kirjauksia, me halutaan varmistaa, että siellä tiettyjä poikkeamia on, tai ne AV-koodit on oikein. Käyttötapauksia, kun alkaa vähän tarkemmin pohtimaan, niin alkaa löytyä yllättävän helposti. Ja mikä ilahduttavinta, niin myös taloushallinnon ulkopuolelta, niin toimitusketjun kuin vaikka IT:n puolelta. Ja mennään nyt siihen käytännön esimerkkeihin. Janne näyttää meille muutaman demon. Jees. Aloitetaan meidän kollegan tekemästä robotista, joka pyörii tässä nyt tosiaan työasemassa. Ideana on, että käynnistetään selain. Mennään nettisivulle hakemaan pörssikursseja ja tuodaan niitä
kursseja, päivän kursseja sitten niin siihen työasemalle. Kirjoitetaan se Exceliin se tieto ja lähetetään sähköpostilla eteenpäin. Ja tämä oli meidän ensimmäisiä kokemuksia, tämä on nauhoitus siitä testailusta. Hyvin yksinkertainen sinänsä asia, mutta tätä kun miettii tätä skenaarioa, niin näitähän ne paljon on. Eli avataan jonkunnäköinen joko selainsovellus tai nettisivu, otetaan sieltä tietoa, viedään se johonkin toiseen paikkaan. Tämä on hyvin tyypillinen skenaario. Sitten otetaan tuosta. Tuosta seuraava esimerkki. Aha. No niin. Seuraava esimerkki. Ja tässä niin tämä robotti ottaa meidän toimittajarekisteristä otoksen toimittajia, tällä kertaa Excel-taulukosta, ja sitten se käy tarkistamassa erilaisista tietopalveluista näiden toimittajien tietoja, ennakkoperintärekisterin voimassaoloa, löytyykö tämä toimittaja eri rekistereistä, tämmöistä niin kuin peruslakisääteistä tämmöistä governancea, mitä meillä toimittajarekisterissä on. Ja tämä on siis tyypillinen tarve, mitä jokainen taloushallinto-osasto tekee säännöllisesti vuosittain. Ja tässä on esimerkki siitä, että miten me voidaan, meillä on ajettu järjestelmästä y-tunnusluettelo ulos Exceliin, ja käytännössä tämä robotti käy poimimaan sieltä y-tunnuksen, käy tarkistamassa, että mikä on tämän ennakkoperintärekisterin tila, onko yritys mahdollisesti konkurssissa, ja mahdollisesti muita tietoja YTJ:n kautta, ja käytännössä automatisoi tämän säännöllisesti tehtävän työn, ja tavallaan sitä kautta helpottaa sitä taloushallinnon arkea. Ja tähänhän on tehty maailman sivu erilaisia integraatioita ja nyt sitten robotiikalla voidaan tehdä nämä asiat vaan paljon helpommin. Joo. Ja hyvin semmoinen niin kuin tyypillinen esimerkki. Mennään sitten ihan tuohon Power Automate Desktopin käyttöliittymään. Mulla on tässä nyt tämä uusi desktopin käyttökokemus. Tällä sovelluksella voidaan hoitaa niiden automaatioiden nauhoittamista. Täällä on erillinen nauhoittaminen web-sivuilta tehtävään nauhoittamiseen. On se sitten sellainen sovellus tai ihan tämmöinen niin kuin internetsivu, niin samaa työkalua käyttämällä voidaan nauhoittaa. Ja käytännössä mitä se tekee on, että sä valitset sieltä näitä HTML-tägejä ja sen tagin perusteella sitten saat sen tiedon, sen tagin sisältämän tiedon. Eli se on aika tämmöinen tyypillinen tapa niin kuin sieltä imuroida tietoa. Ja nauhoitetaan vaan niin kuin peräjälkeen niitä eri tietojen poimimisia. Ja sitten on se desktop recorder, eli tämmöinen niin kuin perinteinen sitten taas Windows-sovellusten automatisointi, missä sitten robotti toistaa peräjälkeen tekemäsi hiiren kliksaa, fiksuttelut ja tietojen syöttämiset, copy-paste-operaatiot, sovellusten käynnistämiset. Tämä on niin kuin hyvin helppoa tuo tekeminen, ja siitä tosiaan tulee se Excel-makron niin kuin flashback kyllä monelle varmasti, se on hyvin samantyyppistä. Mä lähdin tekemään niin kuin itse sitten tämmöistä esimerkkiä, missä mä käytin näitä valmiita actioneita nyt sitten, jotta saisin vielä niin kuin nekin kokeiltua. Ja lähdin käynnistämään tuolta Nordean sivuilta Nordean sivut, josta lataan valuuttakurssit muuttujaan. Sitten käynnistän Excelin, laitan sen valuuttakurssin sinne Exceliin ja tallennan työpöydälle. Pistetään tuo robotti tuosta pyörimään. Mä voin koko ajan tätä debukkaa itse. Mä näen sen, kun se avaa sen selaimen. Mä laitoin tänne vielä tämmöisiä pieniä parin sekunnin odotuksia, niin että se varmasti niin kuin ehditään nähdä, mitä se robotti tekee. Tämä aika nopeasti avaa nämä Excelit ja kopioi ne tiedot sinne. Normaalistihan se
olisi kohtuullisen tylsää seurata robotin työskentelyä, koska me ei haluttaisi, että se avaa välttämättä niitä tähän päälle niitä sovelluksia, vaan ne pyörisi tuolla taustalla ja niitä saattaisi pyöriä useita rinnakkain. Et sen takia niin kun se avaa ne tähän, että olisi jotain nähtävää meillä nyt. Ja mä ajattelin lopuksi näyttää tuohon vielä sitten, että miten näitä voisi tehdä. Niin kuin todettiin, että näitä erilaisia toimenpiteitä on täällä valmiina valtava määrä. Täältä löytyy se Exceli, mitä mäkin olen tuossa käyttänyt. Voidaan ottaa Exceli istuntota, avata uusit, viedä sinne tietoa rivisarake koordinaattiin ja hakea Excelistä tietoa. Sitten me voidaan muokata sitä tietoa, voidaan tekstiä käsitellä, viedä tietokantoihin, hakea tietokannoista, käyttää erilaisia, muun muassa ihan pilvipalveluihin löytyy valmiita aktiviteetteja tuolta. Ja sitten formatoida tiedostoja, konvertoida niistä PDF-ia tai muuta. Niin katsotaan tuohon loppuun se aika tyypillinen tilanne kuitenkin, että me halutaan käynnistää Outlook. No otetaan Launch Outlook-aktiviteetti tuohon. Hyvä. Nyt meillä on Outlook käynnissä. Sitten sen jälkeen me voidaan ottaa, että lähetä sähköpostiviesti, aktiviteetti. Valitaan sinne se tili, millä me halutaan lähettää. Ja laitetaan tuohon vielä vaikka vastaanottajaksi sama. Ja nyt voidaan tänne vaikkapa kirjoittaa otsikko. Ja sitten tuohon ottaa ne meidän kurssit suoraan ja laitetaan ne siihen meidän sähköpostiin. Ohessa valuuttakurssit. Ja voidaan liittää sitten liitetiedostoksi meidän Exceli. Ja nyt kun me lähdetään täältä pyöräyttämään, niin se lähettää mulle sähköpostin ton tiedoston. Eli näiden aktiviteettien lisääminen on todella helppoa. Toki, niin kuin kaikessa muussakin, niin kannattaa kouluttautua ja opiskella hieman sitä, että miten näitä käytetään, miten ne toimii. Tästä löytyy valmiita koulutuksia ja muuten, mutta kohta kerrotaan hieman lisää siitä, mitä me ehkä ehdotetaan, että voisitte edetä. Hienoa, siellä on paljon tullut keskustelua ja muutama kysymyskin tullut lisää. Napataan ne näiden meidän viimeisten kalvojen jälkeen, niin käydään ne kohta kohdalta sitten tarkemmin läpi. Miten kannattaa edetä tai lähteä liikkeelle? No, jos et ole vielä lähtenyt kokeilemaan kansalaiskehittämistä, niin nyt on hyvä hetki aloittaa. Tuossa on linkki sivustolle tai flow.microsoft.com, mistä voit varata omalle työasemalle tämän Power Automate RPA desktopin. Mutta tietenkään työkalu ei pelkästään ratkaise sitä tarvetta, pitää olla osaamista ja suosittelen, että lähde kouluttaa omaa organisaatiosi. Ja Efimalla me ollaan ihan hiljattain viime viikolla tai maaliskuun aikana julkaistu Efi Academy, missä tarjotaan sitten koulutuksia myös tähän Power Automate RPA:han liittyen. Ja sille toki järjestetään myös asiakaskohtaisia koulutuksia, jotka räätälöidään sitten sinun organisaatioselle sopiviksi. Ja tämä on helppo lähteä liikkeelle tämän työkalun kautta, oppii se, miten näitä automatisoidaan. Mutta toki on hyvä miettiä se, että mitä oikein lähtee automatisoimaan ja mitä kannattaa automatisoida. Ja myös miten. Eli muutama kohde tai tarve helposti löytyy, mutta kannattaa miettiä sitten semmoista fasilitoitua tilannekartoitusta, minkä avulla sitten löydät vaikka HR tai taloushallinnon ne tarpeet, mihin kannattaa lähteä pureutumaan tarkemmin ja saa tavallaan niin kuin analyysin ja pystyy rakentamaan business casein siihen, että mitä lähdet robottien avulla automatisoimaan. Ja sitten on myös hyvä arvioida se, että robotti ei ole työkalu
kaikki asioiden ratkaisemiseen. Siihen vaikuttaa se kohdejärjestelmä, sen elinkaari, prosessin monimutkaisuus, mahdolliset poikkeukset. Ja nämä kannattaa arvioida ennen kuin lähtee siihen työkaluun, siihen automaatiota tekemään. Sitten, jos sulla on tarve tiedossa ja haluat apua siihen, niin ehkä meillä analysoi tarpeen ja tehdään ihan tarkka ehdotus siitä, että ensimmäisen pilottitoteutuksen rakentamisesta. Ja me osataan kertoa se, että miten tämmöinen hanke etenee, mitä siinä kannattaa huomioida, miten tämmöinen käyttöönotto sitten, kun se automaatio on valmis, niin oikein tehdään. Ja sitten, kun tämmöinen automaatioita on yksi tai kaksi, niin ei vielä ehkä tarvitse, mutta sitten kun automaatioita alkaa olla useampia, 5 tai 10, ja sitten kun nämä on parhaimmillaan teidän omien automaatioiden osaajien kehittämiä, niin tässä vaiheessa viimeistään kannattaa miettiä sitä hallintomallia. Eli mitä tapahtuu, jos automaatio ei toimi, tai miten me varmistetaan se, että nämä automaation osaaminen säilyy organisaatiossa, vaikka henkilöt siirtyisivät osastolta toiselle. Tähän löytyy myös pääkäyttäjäpalvelu, eli käytännössä pystytään tarjoamaan tämmöinen viikoittainen tuki teidän organisaatiolle siihen, että miten automaatiota edistetään, tarjotaan koulutuksia, määrittelyapua, ja käytännössä tuodaan tietoisuutta siitä koko organisaatiolle, että miten automaatiomatkaa kannattaa aloittaa ja viedä eteenpäin. Hyvä. Mennäänkö kysymyksiin? Yes. Täällä on tullut kysymyksiä nyt useampia. Lähdetään tuolta alhaalta liikkeelle. Niin, tämä on tämmöinen tarkka kysymys. Osaako Power Automate RPA käyttää Accessia Citrixin kautta? Accessia Citrixin kautta. Citrix-tuki löytyy ja sanoisin, että ainakin siis tämän käyttöliittymäautomaation kautta. Joo. Toki siinä voi olla rajoitteita. Nyt en ole kokeillut itse sitä Accessin automatisointia. Että tämä on asia, mikä melkein niin pitäisi tietenkin käytännössä kokeilla. Joo, se kannattaa kokeilla. Meidänkin taustaan sitten me ollaan tällä Microsoftin Win Automation-tuotteella vuosi sitten alettu tekemään ekoja kokeiluja ja kaikkia vaihtoehtoja. Me ei ole ehditty vielä testaamaan. Että tämä on helpointa varmistaa. Perinteisesti 2-3 vuotta sitten, kun tehtiin automaatiota UiPaatilla, niin Citrix oli se hankala. Ja tavallaan se oli vaikka joku Java-sovellus Citrixin takana. Niin siinä päästä hankaluutta olikin. Mutta se, mikä on hyvä tässä Microsoftin ekosysteemissä, että tämä on pitkälti alusta. Kumppanit, yksittäiset ohjelmistokehittäjät voi tuoda omia konnektoreitaan ja omia lisämoduulejaan, työkalujaan, miten näitä automaatioita voidaan kehittää. Ja varmastikin, jos maailmasta löytyy riittävä määrä Accessia ja Citrixin kauttavia yrityksiä, niin tähän jossain vaiheessa tulee ratkaisu. Citrix-tuki tosiaan sinänsä löytyy, että se niin kuin kautta varmasti päästään. Ehkä nostaisin tuossa vielä sen, mikä voisi olla niin kuin uutena vaihtoehtona, että ei välttämättä tehdäkään taas sitä perinteistä RPA:ta tuossa, vaan mennäänkin tällä on-premise gatewaylla sinne on-premise paikkaa, missä se Access pyörii, ja tehdäänkin ihan niin kuin tämmöinen niin kuin datayhteys siihen Access-kantaan, ja otetaan sieltä tarvittavat tiedot sitten dataverseen, tehdään siihen vaikka Power Apps-käyttökokemus päälle. Nyt tietämättä käyttötapauksesta sen enempää, niin vaihtoehtoja löytyy. Se on se ehkä kaikista hienoin asia nyt, että me ei olla enää vain yhden ratkaisuvaihtoehdon vankeja, vaan meillä on paljon erilaisia työkaluja, erilaisia vaihtoehtoja. Sitten Jyri Ahasola Kotkasta kysyy, että kuinka ongelmallisesti RPA-automatisoinnissa koetaan järjestelmät, joiden käyttöliittymä elementti ja robotti on ihan sokea. Tässä tarvitaan toisin sanoen pinta-automaatiota, jolloin käytännössä robotti liikkuu X- ja Y-koordinaattien avulla siellä järjestelmässä. Ja nämä on toteutettavia, mutta toki täytyy historian ja kokemuksen perusteella, nämä on haastavia. Että kannattaa siihen työmäärään arvioida 30-50% enemmän, mitä normaali automaatiossa olisi. Sen lisäksi näissä myös se, että nämä saattaa olla vähän herkkiä, minkä takia tavallaan, jos joku muutos tapahtuu, niin sitten se hiiri ei enää osukaan oikeaan nappiin. Et se kannattaa näissä huomioida. Mut se, mihin tässä Power Automateissa RPA:ssa on sitten tuki, on nämä konnektorit. Eli niin kuin Janne tuolla aiemmin esitteli, niin 400 konnektoria löytyy jo nytten, mitkä pystyy sitten niin kuin varmistamaan sen automaation toiminnan. Sitten oli kysymys, että
onko tietojen kysely robotilla julkisilta nettisivuilta, mihin tarvitsisi luvan. Ehdottomasti kannattaa huomioida pari asiaa, kun lähtee julkisilta sivuilta kysymään tai hakemaan tietoa. Pari asiaa, ekana ainakin se, että totta kai kannattaa varmistaa se sen sivuston ehdoista tai suoraan kysyä sieltä organisaatiolta, että voidaanko me käyttää. Ja automaatioissa on kaksi eri tapaa toteuttaa. Se voi olla tausta-automaatio, jolloin se on vähän erää jo, milloin sen saadaan tulkita eri tavalla. Ja toinen on sitten se, että jos käyttäjä käynnistää sen tiedon haun, niin siihen voi olla eri tulkinnat. Mutta toinen asia, mitä kannattaa kysyä, on se, että jos et tiedä, että miten tämä sivuston ylläpito tapahtuu, kuinka usein sitä muutetaan, niin saattaa vaarantaa sun automaation. Eli totta kai kannattaa kysyä kohdesivustoa pitävältä organisaatiolta, että milloin tähän tulee muutoksia, jolloin pystyt itsekin sitten varautumaan siihen, että milloin tätä omaa robottia pitää sitten huoltaa. Ehkä tuohon vielä lisäisin sen, että tietysti tämmöiset kokeneet RPA-konsultit on törmännyt aika moneen asiaan jo aikaisemmin, ja saattaa olla, että se tieto, mitä me haetaan, niin löytyykin monesta eri paikasta, joissa saattaa olla eroja. Eli esimerkiksi nyt toi Nordea-esimerkki, niin sieltähän löytyy myös ihan eräajopohjaisesti saatavilla nuo tiedot niin, että se formaatti on varmasti sama. Käyttäisin ehkä oikeasti sitä mieluummin kuin tuommoista nettisivusta tagien perusteella hakemista. Et näitä niin kuin saattaa olla vaihtoehtoja, mitkä sitten asiantuntija voi tuoda esille. Monessa palvelussa pystytään tarjoamaan jopa restrajapinta, mitä kautta sitten tiedot haetaan. Sitten oli kysymys, että tarvitseeko automaatioiden tekoon Power Automate Desktopin asennettuna vai voiko automaatiota tehdä selaimen kautta? Eli perinteinen Power Automate, se API-automaatio, DPA, niin sehän toimii selain käyttöliittymässä, selain sovelluksella. Nyt tämä desktop vaatii asennettavan Windows-sovelluksen. Eli se on desktop nimensä mukaisesti vaatii asennuksen. Kyllä. Sitten onko teillä olemassa jotain community-tyyppistä vinkkiä, ettei kaikkea itse tarvitse kehittää uudelleen? Power Platform Community. Sieltä löytyy valtava määrä tietoa, valtava määrä ihmisiä, jotka näitä jatkuvasti kehittää. Eli Microsoftin Power Platform Communityista löytyy tietoa. Ja koulutuksia löytyy tuolta, tietoa löytyy Docsista, docs.microsoft.com, ja sitten Learnista löytyy koulutuksia sitten, että kuinka niin kuin itse opiskeluna voi lähteä näitä oppimaan. Ja sitten tosiaan nämä meidän koulutukset, muiden koulutukset, valtava määrä löytyy niin kuin hyvää materiaalia siihen oppimisen tueksi. Joo. Sitten Jukka kysyi täällä, että heillä on Power Apps, Power Automate mukana O365. Joo. Ja itselleen näistä on premium-versiot. Kannattaako siirtyä työpöytäversioon? Tarpeen mukaan. Se on oikeastaan se lyhyt vastaus tuossa, että se työpöytäversio mahdollistaa tämmöisen työpöytäautomaation RPAn siinä Windows-työasemassa. Jos ei sitä tarvitse, niin ei sitä ole pakko käyttää. Voidaan edelleen toimia niillä Power Platformin muilla työkaluilla. Ja sen Office-lisenssin mukanahan tulee siihen Office-kontekstiin se siihen rajattu niin kuin kokonaisuus sitä Power Platformia. Mutta monesti kuitenkin sitten halutaan vaikkapa ajaa raportteja, viedä tiedostoja paikasta toiseen, niin tämmöisissä asioissa saattaa se desktop olla kuitenkin ihan hyvä lisä. Ja nyt jos se tuon Windows 10 lisenssin mukana tulee, niin sitähän on helppo lähteä kokeilemaan, niin voi helposti todeta, että onko siitä niin paljon hyötyä, että se halutaan sitten hankkia ihan maksullisena versiona. Hyvä. Sitten keskusteluosion puolella täällä on Mikko, Jouni ja useat muut käyneet keskustelua ainakin muutamasta aiheesta. Muutama kommentti tähän liittyen. Täällä keskustellaan siitä, että mainitsin, että moni on menettänyt työnsä automaation takia ja tavallaan huoli siitä. Mä voin kertoa sen, palaan siihen esimerkkiin, mikä kerroin aiemmin meidän historiasta. 2014 kilpailijat siirti näitä töitä Puolaan ja muihin maihin. Ja meidän vaihtoehto säilyttää nämä työt ja kasvattaa kilpailukykyä oli ottaa robotiikka meidän avuksi. Ja käytännössä voin todentaa sen, että meidän työntekijämäärä on kasvanut robotisaation avulla. Että tässä on toki puolensa ja puolensa. Tiedän toki tapauksia myös, että työtehtävät muuttuu tai päättyy.
toisaalta tänä päivänä moni työnhakija edellyttää myös, että rutiinityöihin on jonkinlainen automaatioväline, vaikkapa robotti apuna. Sitten täällä oli keskustelua siitä, että täällä on Pekka tuonut, että PK-firmassa homma kaatuu aina lisensseihin. No nytten. Niin, no tässä se nyt tulee, että tämän Windows 10 sisältämän rajatun desktopin avulla, niin PK-firmakin pystyy nyt hyödyntämään sit ihan niin kuin maailmanluokan RPA-ominaisuuksia. Et sen mä näkisin kyllä aika hienona nimenomaan siihen alkuvaiheeseen, että kynnys lähteä kokeilemaan RPAta on nyt kyllä ennennäkemättömän matalalla. Ja tietysti autettuna vielä koulutuksilla, niin päästään tehokkaammin liikkeelle ja päästään niin kuin näkemään ne hyödyt siitä. Ja tämähän on ollut perinteisesti hieman niin kuin haaste siinä alkuvaiheessa, että jos on hirveän iso lisenssihankinta ollut, niin se on monella hidastanut sitä liikkeelle lähtöä ihan noita suurempia organisaatioita lukuun ottamatta. Se, mitä on hienoa, että on päässyt näkemään tässä 5-6 vuoden aikana, mitä robotiikassa on ollut mukana, niin lisenssikustannukset on tulleet alaspäin. Että tavallaan silloin se 2015 alkuinvestoinnit oli kymmeniä tai satoja tuhansia näihin ympäristöihin. No tänä päivänä se on ihan eri luokkaa ja jopa kansalaiskehittämisen puolella pelotuksetonta. Hyvä. Sitten meillä oli vielä tässä maininta tästä meidän EFI-akademi-koulutuksista, eli efi.com/EFI-akademi. Löytyy koulutustarjontaa erityisesti vielä ohjelmistorobotiikkaan ja älykkääseen automaatioon liittyen. Käykää kurkkaamassa. Siellä on erityinen kurssi vielä Power Platformiin ja Power Automate Desktop RPA:han liittyen tuossa toukokuussa. 2-päiväinen kurssi, jonka avulla sitten saa perustiedon ja harjoitustehtävien kautta oppii tekemään näitä automaatioita. Hyvä. Meillä on jäänyt 2 minuuttia aikaa. Voisin tästä viimeisen kalvon näyttää. Kiitoksia osallistujille, kiitoksia kysymyksistä, kiitoksia aktiivisesta keskustelusta. Ja olkaa yhteydessä matalalla kynnyksellä. Tuossa on meidän yhteystiedot, siellä on meidän LinkedIn-yhteystiedot. Kontaktoidutaan ja saa kysyä ja olla yhteydessä. Mielellään Markuksen kanssa autetaan teitä näissä RPA-asioissa liikkeelle. Joo. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Moikka.